90 asteen betonikulma viiltää tilan auki. Tartun sen repaleiseen reunaan ja käännän nurin päin. Se valuu alas katutasoon ja kellarikerrokseen. Kahlaan polviani myöten. Pinta kohoaa väreille. Hukkuvat tarrautuvat toisiinsa. Kaumon kohti pakenevia rappusia. Sieraimeni ja suuni täyttyvät. Se värjää näkökenttäni perusväreiksi. Ulkona säihkyy kevätaurinko. Jostain kantautuu lehtipuhaltimen ulvonta. Lisää keltaista. Betonin värioppi ja sommittelu. Materiaalinen taittuu aistimusblokiksi. Tila on ajan lihaa. Pakopisteet jahtaavat toisiaan. Jalkani eivät enää tavoita pohjaa. Sukellan kohti valoa. Sädekimput piirtävät teräviä muotoja. Ylimpänä valopyramidi. Vasta spektrissä ymmärrän vielä eläväni.